Hyvää keskiviikkoaamua. Ja tervetuloa jälleen kerran tutorialin pariin. Ja tulin huoni nauhoituttajalle tässä, että minulla on sama nauhoitusnappi kuin tässä Nognet on itemisen shunkkirajoissa. Eli tällä kertaa nämä shunkkirajatkin. Minä en nyt halua ottaa uusiksi tätä aloitusta, niin meidän menee jälleen kerran keskiviikkoisen tutorialin parissa. Tällä kertaa teemme laavasta jotain. Eli loppujen lopuksi tarvitsemme Insustian Centrifugin, Liquid Tesseractin. Siinä on kaikki. Mutta miten me voimme tehdä Still-laavasta? Anna painan väärää nappia. Me voimme tehdä Still-laavasta kopperia, elekrumia, tiningottia, tainpalitungstenia. Ja neljästä tainpalitungstenistahan saa sitten tehtyä tungstenia. Mutta miten saamme tungstenista? Tungsteningotte. Eli saamme myös tungstenia tuotettua. Eli me tuotamme siis laavasta, still-laavasta, tuotamme kopperia, tiniä, elekrumia ja tainipalan tungsteningotte. Tähän on monta eri hommaa kumminkin, mutta tässä on lyhin aika. 500 sekuntia kestää ja pienin EU-kulutus. Tätähän te voitte korvata tämän vaikka laavakapsuleilla. Tämän myös laavakapsuleilla. Siinäkin näyttää olevan sama aika. Sama EU-kulutus. Se on hieman muuttunut näköjään asia sitten minun kehittelemisen jälkeen. Mutta, eli menenpä sitten se asiaan. Pois satamaan. Lopetamme sen ja teemme päivän. Tämä on viimeinen geothermal-tutoriali, tai niin kutsuttu laavatutoriali. Eli edellisessä kerrallahan me teimme tämän generaattorisysteemin. Loppujen lopuksi tuohon padboxin päälle tarvitsee lyödä vain Insustian Centrifuge, jonka päälle lyödään tesserakki, liquid tesserakki, ja valitsemme jälleen kerran tämän laava-frekuenssin, ja voilà! Ja sieltä se tulee. Sieltä lähti ensimmäinen tulolleen. Se vie 16 still-laavaa. Yksi tuommoinen kierros. Kestää 500 sekuntia, eli vähän alle 10 minuuttia. Otapa se äkki, lasketaanpa. 6, 120. Se on 2 minuuttia. 4 minuuttia. On 2,40. Se kestää itse asiassa 5 minuuttia. 5 minuuttia kestää yhden tollainen tekeminen. Vai kestääkö? En osaa laskea, mutta miettikää itse. Ja siis tämä tutorial oli näin yksinkertainen, mutta ensi kerralla me siirrymme metaanituottoon. Miten saamme tuotettua metaania? Mitä hyötyy? Mitä voitte tehdä metaanilla? Jatkamme samassa maailmassa, mutta minä koitan muistaa laittaa tämän maailman teille nyt jakoon, että voitte tutustua näihin härveleihin ihan itse katsomalla. Tulemme varmaan myös tulevaisuudessa hyödyntää näitä lisää. Toivon mukaan. Ja no, katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa. Nelivarvas toivottaa lyhyen ja ytimekkään ja täysin ehkä turhan tutorialin parista kuulemisiin.